opetellaan taukokäytöstä ja sitten luopumista. Ne linkittyy toisiinsa sillä tavalla, että tauolla usein koireutuu luopuu erilaisista häiriöistä, että saattaa olla niitä juoksevia koiriikin vaikka sitten siellä agilitirannalla, tai sitten on muuta niinku semmoista, mikä niinku saattaa kiinnostaa sitä koiraa, niin harjoitellaan sitten niitä molempia. Että rauhoittumistakin on vähän sellaista monenlaista, että on niinku aktiivista rauhoittumista, mikä on semmoista, että koira niinku, sillä on opetettu semmoinen käytösketju, että se menee vaikka just sille taukomatolle makaamaan ja ei niinku tavallaan välttämättä ihan niinku, on niinku rauhallinen, mutta että ei välttämättä ehkä ihan itse siinä olisi. Ja sitten on niinku sellaista passiivista rauhoittumista, mikä on sitten silleen, että koira vaikka niinku nukkuu sit ihan oikeasti häkissä, että sitä ei niinku mitenkään ole ohjeistettu siihen, mutta aika monelle se voi olla alkuun vähän silleen haasteellista ainakin treeniympäristössä, niin tämä on nyt semmoista aktiivista rauhoittumista, mitä tässä opetellaan. Mutta ette tarvitse nyt sitä varten sitten joku taukomatto tai sitten häkki, ihan kumpi vaan käy. Et häkillä ihan samalla tavalla tehdään nämä harjoitteet. Et siinä sitten, jos pentu ei ole, tai koira ei ole aiemmin ollut siellä häkissä, niin voi avata sieltä vaikka sitä häkin yläosaa ja sivuja. Että sitten käytännössä, niinku, mitä nyt tehdään, niin samalla tavalla sitten häkissäkin toimii ne hommat. Mut aloitetaan vaikka heti, niin pidemmittä puheitta, jos ei muutakin sitten tule. Mutta siis nameja nyt tosiaan tarvitaan aluksi ja naksutin. Tai jos ei ole naksutinta, niin joku merkkaussana, että mä itse just merkkaan sellaisella muiskausäänellä koirille, että kun ne on tehnyt oikein. Mutta mä vaikka ensin näytän, että mitä tehdään, ja sitten voitte matkia perässä, ja sitten mä stoppailen vähän ja katson, että säkin voit laittaa tosiaan, just olin sanomassa, että voit laittaa videon päälle, jos haluat saada palautetta, mutta ei ole pakko. Mutta että voi laittaa jotenkin silleen, että mä sitten näen. Näin antaa palautetta, mutta mä käyn tuossa hakemaan nyt namia, niin näytän teille tänne ekan stepin. Elikkä, kun teillä on nyt tässä tää taukomatto, niin sinne taukomatelle nyt mä siirrän ton pennun pois tuossa, kun se on tosiaan nyt osaa jo vähän hakeutua tänne taukomatolle, niin mä nyt siirrän sen täältä pois ensin. Mutta että aluksi voi levittää vaan tämän maton tähän. Ja sitten kun pentu kiinnostuu siitä, niin sit voi napsauttaa ja laittaa siihen päälle namin. Ja sitten voitte useamman kerran palkata siihen maton päälle alkuun. Ja sit kun te olette muutaman kerran palkannut siihen, niin sitten te voitte heittää sen viimeisen namin tänne vähän kauemmas. Että pentu tulee pois täältä matolta. Noin. Ja sit heitätte sen tuonne vähän kauemmas, niin pentu lähtee pois matolta. Ja sit kun pentu on syönyt ne namit tossa kauempana, niin sit pentu ehkä kääntyy ympäri. Jos ei, te voitte vähän niinku ite mennä tähän mattoon lähemmäs. Yleensä ne kyllä tulee takas, kun ne huomas, että täältä sitä namia saa. Niin sitten te voitte tähän matoon päälle palkkailla sitä taas useamman kerran. Ja sit kun olette muutaman kerran palkannut, niin sitten taas voitte sen namin heittää tonne kauemmas. Niin että sitten pentu menee hakemaan sen ja sitten taas palaa tonne alusta taukomatolle. Ja tässä näin, niin jos se pentu kävisi makaamaan, niin se olisi tosi jees. No sille nyt se on, tää on vähän ehkä epistä, kun se on jo ollut tässä parinkin otteeseen, niin tietää, että tässä niinku ollaan ja maataan ja ollaan rennosti. Mutta että jos se menee just makaamaan, niin siinä kohtaa oikein runsaasti sit sitä palkkaa. Mut jes, mä lopetan nyt täällä tekemisen. Ja nyt jos katsoo tallennetta, niin voi laittaa stopiin. Mutta mä tulen nyt sitä antaa teille palautetta, mitä voitte alkaa nyt koirien kanssa tehdä siellä, niin mä tuun tästä kurkkimaan, miltä näyttää. Tekee sitä variaatio, että kun koirat osaa nyt mennä tuonne matolle, niin sit sen jälkeen ruvetaan pyytää sinne sitä jotain tiettyä käytöstä. Plats. Ja sitten koirat makaa tai istuu. Jos ne istuu, se on ihan hyvä alku. Sitten sitä voi niinku palkan suunnalla vähän houkutella sinne makaulle. Että voi niinku palkata sinne pikkasen alas ja eteen. Niin sitten ne usein siitä niinku ikään kuin vahingossa menee sitten makuulle. Katsotaan, mä nyt ensin niinku, jos penneli tulisi vähän tänne. Ja sitten kun pentu on tossa, niin sitten mä palkkaan sitä tänne eteen alas. Ja sitten jos tässä nyt kestäisi hirveästi, niin te voitte vähän niinku oikaista, ja jos koiralla on joku makuukäsky,
Niin se voi pyytää tolleen makaamaan, että meillä on esimerkiksi toi nyrkissä oleva käsi. Ei se vielä osaa niin kuin mennä kyllä mistään käskystä makuulla, mutta silleen, että sitten tästä nyt palkkailee, kun on saanut sen tänne joko käskyllä tai sitten vähän niin kuin huijattuukin voi, että jos se ei itse ala tarjosta nopeasti, niin siinä voi vähän niin kuin oikaista, että saa niin kuin nopeammin sit alkaa palkattua sitä tosta itse makaamisesta. Siinä voi niin kuin hetken sitä antaa pennun maata tai koiran maata ja sitten taas heittää sen amin tänne jonnekin kauemmas ja sitten ottaa uudestaan. Mutta et nyt et tässä viihdyttäisi jo hetken. Teillä meni toi eka steppi meni sen verran hyvin, että voidaan siirtyä tähän. Niin mä nyt taas itse lopetan täällä tekemiseen, että te voitte tehdä ja tallennetta katsovat myös voisi topata. Jees, elikkä nyt sitten tulee sitä luopumisosiota, niin häkin voi siirtää vähän sivuun tai maton nytte. Ja mäkin tästä heimaan tän tonne sivuun hetkeksi, niin tehdään sitten sitä luopumista. Elikkä nyt tarvii niitä nameja, niin mä voisin taas nyt alkuun näyttää ensin mitä tehdään ja sitten sen jälkeen, niin voitte sitten tehdä mukana. Elikkä otetaan täältä nyt tämä herkku. Ja teette silleen, että voitte laittaa sen niin kuin nyrkin sisään sen namin. Ja mulla tosiaan niin on silleen, että ylöspäin oleva nyrkki on nyt se, mistä mä haluan, että koira sitten luopuu. Koska mä myös harrastan tai haluaisin sitten kovasti tämän kanssa tokoilla ja näin. Niin sit kun mä haluan opettaa imuttamalla sille seuruun, niin mä haluan, että se tulee. Jos mulla on niin kuin nami kädessä, niin se seuraa sitä. Niin mä erottelen sen silleen, että näin se saa niin kuin tavoitella sitä. Mä haluan, että se tavoittelee. Mutta sit kun se on mulla täällä nyrkin sisällä, niin nyt sen pitäisi sit luopua. Ja mä heti kun se vähän lopettaa nuhkimisen, niin mä palkkaan sen siitä. Yes. Ja tässä voi käyttää nyt sit sitä naksutinta silleen merkkaamaan, että sitten kun koira lopettaa ton nuhkimisen, niin sitten merkkaa sen ja antaa sille sit sen namin. Ja aloittaa ihan tosta. Ja sitten voitte kun pentu tolleen luopuu siitä, tai koira luopuu siitä, niin sitten te voitte alkaa niinku pikkasen pidentää kestoa esimerkiksi. Tässä oli jo joku sekuntipuoli ehkä sitä kestoa. Niin, ja sitten myöskin aika usein ne alkaa vähän niinku peruuttaa, että noski alkaa tässä nyt pikkasen niinku pakittelee. Niin mä nyt en silleen ehkä halua, että se pakittaa, mutta se on kuitenkin hyvä, että se ottaa sitä pientä etäisyyttä. Ja sitten kun tämä sujuu, niin sitten te voitte alkaa pikkasen avaamaan tätä nyrkkiä. No se alkaa kiinnostaa. Mutta sitten jos se alkaa niinku liikaa kiinnostaa, niin sitten voitte vaan sulkea nyrkin. Mutta mä oon niinku silleen, että sitten jos muutaman kerran tulee silleen, että pentu tavoittelee sitä, niin mä sanoisin, että se on vielä niinku haastava vaihe, et nytkin nousi niinku heti alkoi sitten tarjoamatta, mutta jos tuntuu, että se niinku tavoittelee sitä joka kerta, kun avaatte nyrkkiin, niin menkää vielä sitten takaspäin siihen aiempaan. Noin. Okei, mutta hei, mä tuun taas katselemaan ja tallennetta katsovat voi laittaa nyt pauselle ja rupee tekemään koireensa kanssa, niin mä tuun kurkkaan miltä teillä näyttää siellä. Nyt sitten tarvitaan taas tää rauhoittumismatto, niin tehdään tähän loppuun vielä tällainen loppurentoutus. Tämä on aika hyvä aina joka kerta, kun käy treenaamassakin, niin mä yritän sitten pennun kanssa tehdä silleen, että meillä olisi aika suhteellisen vähän niin kuin semmoista kiihdyttävää hommaa. Ja sitten meillä tulisi aina loppuun semmoinen loppurentoutus. Että se olisi niin kuin silleen, että silloin... Ii, plats. Sä et ole nyt hirveän hyvä esimerkki. Plats. Niin sitten teette silleen, että kun teillä on tämä talkomatto, niin nyt voitte pyytää sitten koiran sinne samalla tavalla kuin äskenkin. Elikkä pyydätte tarjoamaan tonne sitä matolle menemistä. Mutta sitten nyt voidaan tehdä silleen, että lopetetaan tämä homma siihen, että kun se käy sinne makuulle, niin sitten te voitte alkaa rapsuttelemaan sitä koiraa siinä. Ja sitten lopetetaan siihen, että se on vaan siinä makuulla ja rapsuteltavana. Ja sitten voi vaikka vähän hieroa koiraa ja silleen, että saa oikeasti sen kivan lopetuksen tähän, niin otan tosta nyt silleen, että mä saan tästä tarjottua nyt tämän mattokäytöksen. Ja sitten sen jälkeen, just kun koira käy tuohon makuute, niin sitten te voitte tässä alkaa vaan niinku rapsuttelee nyt koiraa silleen rauhallisin liikkeen, että saa sen tähän rentoutuun lopuksi. Ja
jos teillä on joku, mä nyt aika usein siis teen sitä, että mä käännän kyljelleen ja sit mä rupean rapsuttelemaan ihan muutenkin, että on niinku tuttu juttu, no sille tavalla, että käydään tälleen kyljelleen ja sitten tähän rapsuteltavaksi, niin te voitte alkaa tehdä siellä. Ja tosiaan niin tää on muutenkin siis semmonen tämmönen rentoutuminen johonkin kylkiasentoon, niin se on ihan tosi hyvä taito, koska kaikki agilitykoirat niinku jossain vaiheessa enemmän ja vähemmän rupee sitten käymään fyssarilla. Niin siellä fyssarilla sitten, tai osteopaatilla hierojalla, niin siellä sitten ollaan niinku kylkiasennossa suurin osa siitä käsittelyajasta. Niin tässä nyt sitten voitte rentoutua lopuksi sille minuutin pari. Ja vaikka just vähän hieroo, että tässä niin se oli äsken vähän nousemassa ylös, mutta sitten voi vähän kevyesti niin kuin pitää kiinni, niin kuin nyt jäädään tähän, että tässä nyt rentoudutaan ja ollaan vaan. Niin sitten koirat rauhoittuu siihen vielä kerran. Mä tuun taas kattelemaan vähän, että siellä näyttää.